päiväkirja. Hei Ulrik, mitä etsit? Mulla on nälkä. Mene vain aamiaiselle. Mun pitää löytää yksi juttu. Okei. Uskomatonta! 8 paltaria ja 3 banaania, ei hassumpaa. Hei, aiotko sä lintsata liikasta? Jep. Saan aikaa selvitellä Aelita materialisointia. Häh? Mitä nyt? Pelkätkö, että seini sortuu? Ha, tosi hauskaa. Voidaanko me puhua hetki? Hei Jumi! Moikka! Hei, kato tonne, se on Ulrik! Mut miksi se puhuu sissinkaan? Hei Ulrik! No? Toi on kiristämistä! Miksi mun pitäisi suostua? Ei ole helppoa kieltäytyä, kun nätti tyttö pyytää. Sitä paitsi sulla ei ole vaihtoehtoa. Tules nyt, tule! 1600-luvulla kaikkia Euroopan valtioita hallitsi joko kuningas tai prinssi, ja kansa oli suurimmaksi osaksi maalaisia. Hei, mitä nuo oikein tekevät? Mä näen näkyjä. Ulrik ja Sissi He yhdessä. johtivat rautaisella otteella, ja sitä Toisaalta, kutsutaan kato miten mustis Herb on. monarkiaksi. Oot? Kuunteletko ollenkaan? Mulla on tärkeätä asiaa, Sissi. Tuu nyt vauhtia. Ai, mut... Viitsitkö selittää? Joo, mut se on tosi tärkeetä. Okei, täältä pesee. Mä oon pulassa. Oikeesti. Mä oon jo pitkään kirjoittanut päiväkirjaa. Mitä? Päiväkirjaa! Ja Sissi löysi sen ja... Nyt hän kiristää minua. Pitäis olla Sissinkaan. Luulee kai, että ihastun siihen, mutta on väärässä. Hetkinen. Se päiväkirjasi. Puhutko sä siinä Xanasta tai Liekosta? No joo, ja jos on totteelle sisään, hän kertoo kaikille. Mä en tiedä, mitä tehdä. Älä huoli, Ulrik. Kun te ootte uimassa, mä ja Jumi etsitään ja varmasti löydetään sun päiväkirja. Uskon nyt jo! Mun nenä ei ole leikattu! Joten lopeta jo! Anna olla, on. Jätä hänet rauhaan. Ei hätää. Mä selitän. Katso, Hei hassumpi. Tämä bussi on uusinta teknologiaa. Se kulkee sähköllä eli se ei saastuta, mutta se on tehokas. Sähköllä käyvä ja tehokas. Lyö vetoa, että tää ei voita edes etanaa. Mitä? Vauhtia, kaikki kyytiin. Istuha alas, poju. No niin, mikä nyt? Mikä tuo on? En tiedä. Istukaa alas ja olkaa liikkumatta altaalle asti. Onko selvä? Kiristääkö Sissi häntä? Niin, uskomatonta. Nyt on tärkeintä löytää Ulrikin päiväkirja ennen kuin Sissi kertoo kaikille Liekosta. Mä pengon hänen huoneensa. Soitan, jos tarvitsen apua. Mä lähden tehtaalle. Onnea. Aelita, täällä Jeremy, kuuletko?
Aelita! Olen täällä. Odotinkin soittoasi. Sillä välin olen tutkinut maailmaanne. Siinä on niin paljon uusia asioita. Odd, mitä kuuluu? Häh? Jotain outoa. Mikä bussi? Eikö tämä olekin mukavaa? Puristellaan 2 kilsaa tunnissa. Tämä on uskomatonta. Kaasu on pohjassa, mutta tämä ei vain liiku. Okei, skannan liekon. Soitan, jos löydän jotain. Hyvä homma. Ahaa. Löytyi. Voi ei. Ei tää Ulrikin käsialaa. Oh, wow. Se on Sissin. Kyllästyttää, kun hän ei huomaa mua. En kestä katsoa, kuinka hän huomaa vain Yumin. Kun hän oli syömässä, katselin ympärilleni. Halusin vain kuvan, mutta löysin jotain paljon parempaa. Nyt hän ei voi kieltäytyä. Tiedän, ettei tää ole kovin mukavaa, mutta se on ainoa keino saada hänet huomaamaan mut. Ilkeyksen huippu. Yumi, löysitkö Ulrikin päiväkirjan? En, mutta löysin Sissin päiväkirjan. Olit oikeassa, hän tietää Liokosta. Ei tosin ymmärrä, mikä se on, mutta on valmis käyttämään tietojaan. Oi itku! Ulrikin päiväkirja on löydettävä ennen kuin he palaavat uimasta. Ei hätää, löydän sen kyllä. Hei, voisin pyytää isiltä, että me päästäis leffaan illalla. Olisiko kivaa? Häh? Mä oon nyt sulle kiltti, mutta jos sä jatkat tuota, tää ei tuu kestämään. Pieni neuvo sulle. Huomioi mut tai koko koulu lukee päiväkirjasi. Okei, ei tarvii uhkailla. Tiedän kyllä mitä on pelissä. Ai jaa, niinkö luulet? Halo? Ai Yumi, mitä sä haluat? No halusin vain kertoa, kuinka hyvin kirjoitat. Törmäsin Jimin tänään. Hän näyttää tosi hölmöltä siinä hikisessä jumppapuvussaan. Okei, mitä sä haluat? Kerro, mihin piilotit Ulrikin päiväkirjan. Tai sun pikkusalaisuudet ilmestyy koulun lehden etusivulla. Okei. Tyttöjen vessan 3. koppi. Vesisäiliön päällä. Selvisikö? Mä menen katsomaan. Hei! Eikäs mun päiväkirja? Mitä aiot? Kiitos, Yumi. Eikö ookin kiva, kun on oikeita ystäviä? Oli jo aikakin. Luulin, ettei tuu tyyppi ikinä päästä sua. Jos haluat nähdä huomisen, on hiljaa! Yumi, mitä sinä teet täällä? En mitään. Mua heikotti, mutta nyt on parempi olo. Aelita! Jeremy, Ad ja Ulrich olivat oikeassa. Xana on taas hereillä. Pulssit vahvistuvat. Aelita, aktivoitu torni on autiomaassa. Kuittiin. Mitä nyt tapahtuu? Tämä on outoa. Hei, istukaa alas! Ei bussissa saa seistä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Kumman tietäisinkin. En voi enää ohjata tätä. Hei, se toimi oikein hyvin, kunnes latasi taku vai mitä? Niin, kaikki oli kunnossa, mutta nyt en... Mitä siellä tapahtuu? Meillä on ongelma. Xana on tainnut vallata tämän bussin. Okei, odota hetki. Mitähän Xana yrittää? Missä te olette? Franklin Avenuen 3. Soitan heti, kun paikallistan teidät. Tulee kuoppainen kyyti. Aelita tarvitsee apua joukossa. Meidän pitää mennä. Missä? Mä jään tänne.
Tarttukaa reppuihin! Käyttäkää niitä pehmosteina! Jumi, täällä on tiukat paikat. Tule suoraan tehtaalle tunnin jälkeen. Selvä. Laittakaa heti turvavyönne kiinni! No niin, ota rauhallisesti, rauhoituu. Tarvitseeko pikkutyttö apua? Ei kiitti. Tää tyttö pitää huolen itsestään. Ylitimme juuri Constellationin risteyksen! Selvä, Ulrik. Löysin teidät. Siltikään en ymmärrä, mitä Xana yrittää. Mä näin sen, Jeremy. Sain aktivoidusta tornista virtuaalisen kuvan. Hienoa, Alita. Pysy siellä. Jumi tulee pian. Äkkiä skanneriin! Tilanne pahenee! Siirrä Jumi! Skannaa! Virtualisoi! Jumi! Jumi! Hullua! Ulrik! Xana ajaa bussin päin Petrokemian tehdasta! Siis mitä? Ainoa mahdollisuutemme on hypätä. Katso nyt mitä teit, hölmö. Kun leikkasit johdot, lukitsit oven. Jim, Jeremy sanoi, että me mennään suoraan Petrokemian tehdasta kohti. Ja mistä hän sen tietää? Kerron myöhemmin, mutta sun pitää uskoa häntä. Hän voi auttaa. Okei. Ulrik, anna anteeksi se päiväkirja. Tein väärin kun vein sen. Annaton anteeksi. Voinko auttaa mitenkään? Ota tää. Välitä Jeremyn viestit minulle. Jumi, Ailita, olette ihan tornin lähellä. Odota, tää on liian helppoa. Ei yhtään hirviötä koko matkalla. Tän on oltava ansa. Hiekkamyrsky! Se on tornado! Jeremy, meillä on ongelma. Niitä on 2. Teidän takananne on hirviö. Kaikki autot huomio! Toistan, kaikki autot huomio! Bussi kääntyy vasemmalle ihan kohta. Hän sanoi, että me käännymme vasemmalle. Kaikki heti tälle puolelle! Ehkä meidän pitäisi hypätä bussista. Mitä sanot? Se voisi olla paras idea. Silloin emme ainakaan rysähtäisi siihen tehtaaseen. Tästä vauhdista me ei kyllä voida hypätä. Anna se!
Jeremy, mikä on Liekon tilanne? Aelita ja Jumi ovat melkein tornilla, mutta siellä on hiekkamyrsky. Okei, odotetaan vielä vähän. Jumi, olkaa varovaisia harjulla. Jos Aelita putoaa digimereen, hän on mennyttä. Jumi, pidä varasi. Se on vetotankki. Nous äkkiä! Xana järjesti meille ansan. Hienoa, Aelita. Mene heti skanneriin. Saavutte tehtaalle 10 minuutin päästä. Huomio! Käännytte taas vasemmalle! Kaikki oikealle! Jumi! Piiloudu heti! Äläkä liiku ennen kuin Odd on siellä! Kuulitko? Siirrä Odd! Skannaa! Virtualisoi! Aelita! Hei, Aelita! Aelita! Tervetuloa maailmaamme! Hei, Odd! Odd! No niin, ryhdytään töihin. Kiitos, Odd. Meillä on enää 4 minuuttia aikaa tehdä jotain. Mikä on Liekon tilanne? Ihan hyvä. Aelita ja Odd hoitavat asian. Hei, varokaa railoa! Sain idean. Seuraa mua. Ootko sä sekaisin? Pitäkää kiirettä! Mikä hätänä? Etkö tykkää olla kyydissä? Voi ei, me törmätään! He myöhästyivät! Me ollaan mennyssä!
piti, mutta me tehtiin se. Ootko sä jo valmis aikamatkaan? Tässä en lukenut sitä. Vannon sen. Kerron siitä sitten joskus. Se olisi kivaa. Mun pitää mennä. Pitää törmätä sissiin. Sissi, odotitko sä mua? Etsitkö jotain?